Moikka! Hei, mukava, että pääsit taas tälle videolle mukaan seuraamaan. Ja meillä olisi tällä videolla tarkoitus lähteä tutustumaan tähän Toyota Previkseen. Eli käydä auto lävitse, mä esittelen se teille. Ja aloittaa ulkokuoresta, katsotaan sisusta läpi ja onko minkä näköisiä lisävarusteita tällaisessa. Sitten käydään tuo konehuonepuoli läpi kans. Ja itse auton alustaa me ei päästä sen ihmeemmin tutkii. Mä oon tällä omalla pihalla ja täällä ei mitään nostin tällä hetkellä oo. Täällä on tämmönen miinus 12 astetta tällä hetkellä pakkasta. Että yrittää silti silleen mahdollisimman hyvin saada putkea tää. Eli mä lähden kertoa tällä ihan alustavasti tämmöset yleistietoa. Eli koneena tässä pyörii yksi Jitsetä FSC, 2,5 litranen, 200 heppanen, vapari, suora kutonen ja sitten hihnakoneella ja automaattipeli. Ei ole manuaalina tehtaan puolelle tullut tätä mallia. Ja tosiaan tästä on mahdollista myös saada 3-litranen versio kans. Ja tää on TRD:n korisarjalla. Eli mitä eroa tässä on siihen niin sanotusti ilman, niin tuossa on noi takapuskurin ja etupuskurin levikkeet ja sitten helmat ja sitten toi maski on erilainen. Ja mulle tuli ihan yllätyksenä, että oli helmies valkoinen, kun tää tuli. Mä luulin, että se on semmoinen perusvalkoinen metalliväri, mutta tuli isona plussana tää helmies valkoinen. Sisusta on aika lailla tämmönen beige, puolnahkasisusta. Ja kojelauta ja noi ovipahvien yläreunat on mustat. Ja kuljettajan penkki, sähkösäätönen, muuton. Tai siis tää toinen etupenkki manuaalisesti. Ja ei tässä sen ihmeempi niin sanotusti niitä varusteita ole. Perus sähköikkunat, sisäänkääntyvät peilit, mitä nää on. Tämmöset pientä hilpet. Näkee tossa videoaikana sitten, että mitä ylipäätänsä pitää sisällä. Mä en jaksa sen ihmeemmin rupee selostaa, että käydään aika lailla läpi, niin näkee sen, että mitä siellä on. Et ei siinä paljon silleen kerrottavaa oo. Tosiaan se on varmaan ihan mielenkiintoista vaan kattoa. Käydään ulkopuoli sisältä ja toi konehuoneen puoli. Ei siinä ihmeempää, lähdetään tsekkaa. Puol nahkasisustaa tässä on, että ovipahvit nahkaa ja sitten kangasverhoilua. Tässä on tämmöistä beigeä ja mustaa sekoitettuna. Penkit on sähkösäätöiset, on kaiken näköistä säätöä. Sitten mitäs kaikkea meillä on täällä? Peiliesäädöt, siellä bensaluukun avausnappi ja takaluukun avausnappi. Mittariston kirkkautta saa tuosta säädettyä. Itse mittaristo on tän näköinen. Auto laitettu 115 tonnia. Ja miinus 10 tää näyttää, että olisi nyt tullukona. Sitten on tää japanilainen mankka tuolla, kaikki noi tuulettimien säädöt ja muut. Sitä mä en lähde nyt sen ihmeemmin tutkii tässä. Sitten täällä alhaalla on toi levysoitin. Tohon sitten laitetaan kaksi DINin mankkaa, että CarPlay ei olisi tarkoitus sinne asentaa. Sitten se saa tänne nätisti piiloo kans. Sitten ei sen ihmeemmin. Röökikuppi tuolla ja täällä on nyt, mitä nyt tämmöstä pientä koteloa. Sitten tossa on toi TRC-oppi, saa kytkettyä.
jotain koteloita täälläkin kyynärnojassa ja sitten mukitilinä, että tämmöistä ihan perussittiä näissä. Takaata. Kans semmoset, itse tykkään näistä beigen värisistä kangaspenkeistä. Nää on mun mielestä ihan hienot. Ihan hienot tota. Sellaista. Yes. Joo, eli kuskinpenkki on tosiaan tässä mallissa ainoastaan toi sähkösäätänä, että nää muuto sitten, tai tää toinen puoli ja sitten käsisäätänä manuaalisesti. Semmonen. Tsekataan toi konehuoneen puoli. Konehuoneen puoli ja tosiaan ei nyt tuu mieleen kauheasti selitettävää, että aika lailla, että käydään tämän videokuvan kanssa läpi, että minkälainen ylipäätänsä, miltä näyttää. Eli kyseessä on siis yksi JZ FSC-malli, D4, ja tää on suorakutonen vapari automaatti. Tehtäältä ei ole tullut manuaaliversiona tätä autoa. Ja sitten hihnakone tää on. Jakohihnan vaihto tähän tuo eteen ja sun muu huollot. Ei sen ihmeemmin täälläkään. Akku vaihdetaan jossain vaiheessa isompaa. Tuossa on tällä hetkellä noi pieninapaset kiinnitykset. Ne pitää vaihtaa sinne, että saadaan isompaa akkuu tilalle. Kone käy hyvin, ei mitään valitettavaa. Että kaikki pelittää nätisti. Nyt olisi auto käyty suht kohta läpi ja toivottavasti saitte semmoisen kuvan, mitä odotittekin näkevänsä niin kuin tästä mallista. Yritin käydä aika lailla läpi sillä kaikki, mitä nyt tässä tällä hetkellä pystyy. Et varmasti tulee sitten ajan kanssa, kun tulee noita muutoksia ja kaikkea muuta tehty, niin tulee tutustua enemmän tuohon autoon. Tää oli nyt tämmönen pikainen näyttö kautta esittely. Toivottavasti tuut sitten seuraavankin video kattoa ja mulla on siinä tarkoitus lähteä kertoa, että miten se auto tuoaa sieltä Japanista ja miten tää Brevis, mistä mä sen hommasin, paljon mä siitä maksoin ja mitä kaikki kului tulee, että mä saan sen auto tänne Suomeen asti. Mä kerron kaikki niinku, kaikki aika lailla tän tilanteesta ja mitä kaikkea kului ja vielä on tulossa, että saadaan se kilpiin asti. Ei siinä, mutta hei, seuraavaan videoon, niin se tulee tässä viikon sisään. Jatketaan näillä. Se on moronet.